Joni Lehtonen, kausi alkoi kiihkeällä paikallisväännöllä Ilveskissoja vastaan. Lähti hyvä ja viihdyttävä värikäs ottelu ja pisteet tasattiin 1-1. Miltä se näytti noin niin kuin valmentajasilmiin? No sanoisin, että oltiin kohtalaisen tyytyväisiä esitykseen. Et pienellä terävyydellä, lisäterävyydellä maalipaikoissa niin olisi ollut se 3 pistettäkin otettavissa. Et sinänsä niin kuin tuloksen näkökulmasta lievä pettymys, mutta esitykseen ihan tyytyväinen. Et kohtuu semmoinen tasapainoinen niin kuin esitys. Et ei isoja puutteita millään osa-alueella. Seuraavaksi vastaan tulee sitten Kaapo, joka on ainakin ennakoissa yksi ton pelohkon kärkijoukkueesta. Oletko itse kuinka tietoinen, millainen joukkue Kaapo tällä hetkellä on? No semmoinen peruskäsitys, ei ole kauheasti skautattu ja etitty peliä, että olisi tuossa varmaan mahku ollut videokin saada, mutta ei ole katsottu tarpeelliksi, keskitytään omiin asioihin enemmänkin ja oman pelin kautta lähestyin sitä enemmän kuin vastustajan kautta, mutta varmasti näen, että oletuksissa vahva joukkue ja saadaan varmasti niin kuin täyspäivätyö, jos siitä meinataan pisteitä saada. Teillä muutenkin aina rosteri vähän elää, rotaatio on aika iso johtuen laajasta pelaajaringistä, mutta nyt myöskin osa noista edustuksen pelaajista, jotka oli viimeksi mukana, niin on maajoukkueen leireillä. Miten paljon muuten tulee muutoksia kokoonpanoon? No tokihan silloin, kun esitykset on hyviä, niin pyritään mahdollisimman paljon antaa vastuuta niille pelaajille, jotka niissä otteluissa onnistuu. Mutta toki nyt pieniä muutoksia tulee pelkästään näiden maajoukkuekomennusten takia. Ja sehän on meille vaan positiivinen ongelma, että hyvä, että pelaajat pääsee maajoukkueeseen antaa näyttöä ja sitten samalla saa seuraavat pelaajat mahdollisuuksia. Että tilanne on ihan positiivinen. Meillä on niin laaja rinki, että kakkosen tason pelaajia kyllä meiltä löytyy edelleenkin penkiltä, että ei vedetä vieläkään ihan luita myöten. Ottelu siirtyi Lamminpäähän, siellä pelataan Luonnon Nurmella. Miten näet sen vaikuttavan otteluun? No, oikeastaan aika näyttää, että sehän on meidän perinteinen kotiluola monta vuotta siellä pelattu sekaan, että kakkosjoukkueen pelejä ja se on niin kuin henkinen niin kuin koti on pitkälti siellä ja siellä on niin kuin totuttu pelaamaan, mutta samaan aikaan niin nyt meillä on tänään on ensimmäinen harjoitus tälle kaudelle Nurmella, että varmasti tietynlaisia ongelmia, tai ei välttämättä ongelmia, mutta kuitenkin niin kuin muuttaa sitä pelin kuvaa se, että pelataan Nurmella. Että syöttäminen kuitenkin oleellisesti muuttuu, kun se alusta vaihtuu. Minkälainen Ilves me tullaan Lamminpäässä näkemään? Ihan omaa juttua lähdetään toteuttamaan. Vauhdikkaasti lähdetään pelaamaan ja edetään silloin, kun siihen saumaan, mutta pyritään myöskin pitämään pallosta huolta ja pitää se pitkiä aikoja omalla joukkueella ja rokottaa sitten vastustajaa, kun siihen saumaan tulee. Selvä, kiitoksia. Tsemppiä otteluun. Kiitos.